kun tietty vamma, mutta se ei ole 100-prosenttinen, vaan siellä on sitä työkykyä jäljellä ja ottamaan myös vastaan sinne työyhteisöön. Ja tätä me nyt tehdään muun muassa tämän Työkanava Oy:n kautta. Minkälaisia hallituksen hankkeena on perustaa tämmöinen Työkanava-niminen yhtiö, joka auttaisi näitä osatyökykyisiä työmarkkinoille vähän niin kuin vuokra-välitysfirman kaltaisesti. Ruotsissa tämmöinen jo onkin. Ja tässä on niin kuin ehkä isosta joukosta kysymys, saattaa olla siis pari sataa tuhatta työelämän ulkopuolella ihmisiä, jotka katsovat, että he ovat jotenkin osatyökykyisiä. Meillähän toiveet tähän kohdistuu. Minä pidän tätä hirveän tärkeänä ihmisoikeuskysymyksenä. Minä itse olen sosiaalipolitiikko ja katselen vähän maailmaa laajemmin kuin mitä ehkä siitä luupista, mikä on siinä just omassa sektorissa tällä hetkellä työministerinä. Eli kyllä minua on pitkään vaivannut se, että suomalainen yhteiskunta osaa olla myös aika poissulkeva välillä. Ja siitä syystä meidän pitää myös tunnistaa ne ihmisryhmät, jotka haluaa tehdä töitä, haluaa olla osa yhteiskuntaa, tarjota heille mahdollisuus. Ja kyllä työ kuuluu kaikille. Se on perustuslaissa määritelty oikeus, niin kyllä näiden ihmisten näkyväksi tekeminen ja heidän huomioimisensa on tosi tärkeää. Olen menossa tutustumaan Ruotsiin tähän Samhall-AB:hen, josta me ollaan mallia kyllä ihan kivasti otettu hyvältä naapurilta. Työllisyysaste elokuussa oli 72,8% ja hallituksen tavoitteena on ollut se maaginen 75%. Nyt näyttää, että se voi hyvinkin toteutua. Minkä tai kenen ansiosta on tämä työllisyystavoitteen mahdollinen toteutuminen? Minkälainen ansiolla? Kyllä se työllisyysasteen nousu liittyy nyt myös tässä vaiheessa, varsinkin koronan jälkeen. Oltiin hämmästyneet, että se on näin hyvin lähtenyt kehittymään ja meidän tavoitteeseen tällä hallituskaudella päästään, mikä on asetettu tämä 75%. Niin kyllä siinä on talouden elpyminen, se, että Suomi on koronan hoitanut niin hyvin. Eli tämä koronakuoppahan jäi meillä huomattavasti pienemmäksi ja lyhyemmäksi kuin monissa muissa maissa, niin talouden kuin työllisyyden osalta. Eli tämä on edesauttanut sitä, että on päästy eteenpäin. Ja nämä työllisyystoimet, joita nyt teemme, niin nehän tulevat näkymään täydellä teholla sitten vuonna 2025. Ja kyllä ne alkaa purra jo tässä pikkuhiljaa. Ja sitten meillä onneksi ihmiset ovat ehkä tänä päivänä sitten sotien jälkeisten sukupolvien jälkeen nuoremmat puolet niin terveempiä, jotta ikääntyneidenkin työllisyysaste on noussut. Ja siellä on myönteistä kehitystä ja sitä pitää edelleen tukea. Liittokansleri Sebastian Kurzin hallitus on vaarassa kaatua. Nimittäin keskiviikkona paljastui, että Kurzia ja hänen lähipiiriään epäillään rahan kanavoimisesta itävaltalaislehdelle vastineeksi myönteisestä ja vääristelystä uutisoinnista. Itävallan pääkaupungissa Wienissä on kirjeenvaihtajamme Suvi Turtiainen. Suvi, tuliko yön aikana lisää tietoa hallituskriisistä? Onko Itävallan hallitus vielä ylipäätään pystyssä? Hallitus on vielä pystyssä, mutta hädin tuskin. Yön aikana ei nähty mitään suuria uutiskäänteitä, mutta eilen torstaina tilanne muuttui hyvin vaikeaksi liittokansleri Kurzille. Ja Kurzin hallituksen apupuolueen Vihreän, niin puolueen puheenjohtaja sanoi suoraan, että nämä paljastukset asettavat Kurzin aseman Itävallan johtajan kyseenalaiseksi. Ja tästä ei voida jatkaa tavalliseen päiväjärjestykseen, kun mitään ei ole tapahtunut. Ja oppositio puolestaan vaatii suoraan Kurzin eroa, ja ensi viikolla luvassa on parlamentissa epäluottamusäänestys. Kerrotko vielä tarkemmin, mitä syytöksiä Kurzia vastaan on korruptiotutkinnassa esitetty? Lyhyesti sanottuna epäilyt koskevat sitä, että Kurz ja hänen lähipiirinsä olisivat päästäneet uutisointia ja käyttäneet tähän verorahoja. Tämä pyynti lähti paljastumaan julkisuuteen keskiviikkona, kun myös Kurzin tilanteeseen kotietsintä on laajempaa korruptiotutkintaa, jonka yhteydessä oli käynyt ilmi tämmöisiä tekstiviestejä, joissa Kurz hänen lähipiirinsä sitten suunnittelut sitä, että miten saadaan uutisointia myönteiseksi Kurzille, joka silloin toi ulkoministerinä. Ja tähän saatiin mukaan sitten lehti, jolle kanavoitiin veronmaksajien rahoja valtiovarainministeriön kautta. Ja näitä rahoja varoitiin sillä tavalla, että kun näitä myönteisiä uutisointia tuli, niin lehti sai sitten raakkaita tämmöisiä ilmoitussopimuksia valtiovarainministeriöstä. Ja tässä puhutaan jopa miljoonasta eurosta. Miten näitä positiivisia uutisia Kurzista sitten tehtäiltiin ja mitä siitä seurasi? Nämä pyytökset ajattelut vuoteen 2016, kun Sebastian Kurz oli ulkoministeri, mutta hän täytti jo korkeampaan tehtävään, eli Itävallan johtajan.
viisi puheenjohtajan vaihdosta, ja totta kai tämä kaikki sitten ei ainakaan haitannut Sebastian Kurzin etenemistä lopulta Itävallan liittokansleriksi. Ja tämä viisi on täällä nyt paljastunut, ja nämä viestit ovat kaikkien nähtävillä, ja tämä on totta kai erittäin iso skandaali koko Itävallassa. Itävallasta on tullut viime vuosina useita uutisia poliitikkojen korruptioepäilyistä. Miten tämä vertautuu esimerkiksi Ibiza-skandaaliin, jossa toinen itävaltalaispoliitikko vaikutti olevan valmis ottamaan lahjuksia venäläistaholta? Tässä on selviä eroja, mutta myös tiettyjä yhtäläisyyksiä. Ehkä se yhtäläisyys on se, että myös Ibiza-skandaalin aikana kävi ilmi tämä Itävallan niin sanottu maan tapa, jossa on tyypillistä, että julkista rahaa kanavoidaan lehdille ilmoitusten kautta. Ja tätä on sitten käytetty siihen, että poliitikot ovat saattaneet yrittää saada myötämielisiä uutisia sitten valitsemalla lehtiä sen mukaan näihin ilmoitusrahojen saajaksi, että minkälaisia uutisia sieltä tulee. Ja tämä piirre näkyy myös Ibiza-skandaalissa. Mutta totta kai selvin ero on se, että Ibiza-skandaalissa sehän kaatoi myös Kurzin silloisen hallituksen, mutta silloin syytökset kohdistuivat apupuolueeseen FPÖ:hön. Kun nyt tässä tutkinnassa aivan keskeinen henkilö on itse Sebastian Kurz, joka viime kaudella selvisi vielä sitten ilman suurempia mainehaittoja. Kerro vielä lopuksi lyhyesti, miten tätä nykyistä hallituskriisiä yritetään tänään siellä Wienissä ratkaista? Tänään apupuolue Vihreät tapaa sitten muita oppositiopuolueita ja niiden parlamenttiryhmiä, ja sitten kautta yritetään sitten löytää ratkaisua ehkä jopa uutta hallituspohjaa sille, vaikuttaa siltä, että kellään täällä ei halua lähteä uusina vaaliin jatkamaan. Kiitos Suvi näistä tiedoista sinne Wieniin. Nähtävästi siis jää, kuinka Itävallan hallituskriisissä käy. Nyt täällä Pasilassa on uutisten aika. Suomessa yli 50-vuotiaita on noin 2,2 miljoonaa ja heidän keskimääräinen nettovarallisuutensa oli vuonna 2019 noin 160 000 euroa. Nordean mukaan korona-aikana varat pankkitileillä ovat lisääntyneet. Yli 50-vuotiaiden ostovoima on tunnistettu jo 10 vuotta sitten, mutta yritysten ja markkinoiden muovautuminen ikääntyvien käyttöön on ollut kankeaa. No kyllä sen suurinta osin jää hyödyttämättä, tämä iso asiakaspotentiaali. Siellä on paljon ihmisiä, joilla on halukkuutta käyttää rahaa ja hyvin harva yritys on löytänyt siitä semmoisen markkinaan. Tuleeko esimerkiksi korkeakoulututkinnosta kertyä eläkettä? Kuinka mielekästä on, että